Please subscribe my channel. 21 ja 2, 21 ja 4, 21 ja 6, 21 ja 8, 21 ja 10, 21 ja 12, 21 ja 14, 21 ja 16, 21 ja 18, 21 ja 20, 31 ja 3, 31 ja 6, 31 ja 9, 31 ja 12, 31 ja 16, 31 ja 18, 31 ja 21, 31 ja 14, 31 ja 27, 31 ja 30, 41 ja 4, 41 ja 8, 41 ja 12, 41 ja 16, 41 ja 20, 41 ja 22, 41 ja 28, 41 ja 32, 41 ja 36, 41 ja 40, 51 ja 5, 51 ja 10, 51 ja 15, 51 ja 20, 51 ja 25, 51 ja 30, 51 ja 35, 51 ja 40, 51 ja 45, 51 ja 50.